No niin, ja moi taas ja tervetuloa uuden videoni pariin. Tällä kertaa olemme lähteneet lapseni kanssa paistamaan kevään ensimmäiset makkarat. Paikkana meillä on Porvoon Emäsaloja. Haluatko mennä heti paistamaan makkaraa vai aluksi ulkoille ja leikkimään? Leikkimään. Isi, no? Nyt tätä on kyllä aika viukkaan näköinen. No niin, minustakin. Pääsetkö? Joo. Hyvä. Isi. No? Muista olla vapavainen, mene itse nyt jouko. No niin, onpas täällä liukasta täällä metässä. Onko kaunista? Joo, mennäänkö ihan vähän kokemaan tuota jäätä? Hei, varovasti. Se on aika elämeellinen. Se on ihan sulan näköinen siitä. Okei. Kokeillaan toisesta kohdasta. Minä saan kohta leikkiä. Niin, aina se leikkiä pitää. Niin, joka päivähän pitää leikkiä ainakin. Kohta on parempi kohta. Toi niin kuin on parempi kohta. Ootko mihin matkalla? Mihin matkalla? Sokkavaa paistaan. Mitä enää haluat syyvä? Näitä nakkeja siihen, että ei paisteta. Haluatko nakkeja, niitä ei paista niinkään? Niin. No, niitä ei ole paljon paistettukaan. Vau! Onks vau? Joo, ainakin toi vesiputo uskuttu. Noniin, esitellään täältä pyllystä sua. Hei, mene sinne. Iiä. Onnistuitko? Täh? Eeppö. Aha. Sulla aika märät nuo vaatteetkin. Mitä? En tuu kylmä. Ah. Mitä näyttää? Katsopa. Sitten tuonne isolle kivelle nyt haluaisin. Ai tuonne. Täällä ollaan. Otanko sut vastaan? Joo. Noni. Hui! Hassu isi. Ai jaa, minusta Elina on hassu. Ei, minusta isi on hassu. Mitä löytyy? Näytä. Mikä se on? Oi, tämähän on kaunis. Siinä on kolme käpyä. No niinpä onkin. Se on isillä. Kiitos rakas. Nyt on sitten maha täynnä nakkeja. Ja olihan se kiva käydä paistamassa kevään ensimmäiset nakit. Minnekäs me sitten Elina lähdetään seuraavaksi? Syömään jäätelöä. Minkälaisen jätskin meidän sitten ottaa? Vanilja jäätelön, jossa on kaukkeja. Ja niiden sisällä on kaikkien sukvaata. Elikkä ei semmonen seikkailu, vaan semmonen retki. Haluatko vetää tähän loppujuonnon? Joo. No niin, isipä tulee tähän. No niin, elikkä tämänkertainen retkemme alkaa tulla päätökseen. Kiitos kun katsoit videon. Onks Elinalla jotain sanottavaa yleisölle? Joo. Oli kyllä kiva täällä. Hei hei! Moi moi! Lähetäänkö jätskille? Joo!